Ollaan vapaita käsittelee sitä, millainen on perheen käsite, miten jokainen ihminen itse voi valita sen, millainen se oma perhe on, millaiseksi se muodostaa. Ja tietysti siinä on ihan tämä oma musiikkielementti mukana, joka on vielä jotain ihan uudenlaista, mitä suomalaiselokuvassa ei ole tuollaisenaan koskaan nähty. Ollaan vapaita on musiikkielokuva. Siihen on sävelletty 13 kokonaan uutta biisiä, joista vastaa kotimaiset huippubiisintekijät ja artistit. Eli on Olavi Uusivirta, Sanni, Kerkko Koskinen, Joel Melasniemi, Terhi Kokkonen, Asa, Peppiina. Lista on pitkä ja komea. Ja he ovat siis käsikirjoituksen pohjalta tehneet 13 kokonaan uutta kappaletta niin, että jokainen kappale on oma itsenäinen teoksensa, mutta myös kuljettaa sitä tarinaa eteenpäin. Eli tiettyyn kohtaan käsikirjoituksesta ollaan kerrottu, että tähän me tarvitaan kappale ja millainen se biisi voisi olla. Ja sitten niitä biisejä on lähdetty tekemään. Ja tällaista, että olisi tehty kokonaan uudet kappaleet elokuvaa varten, niin tällaista ei ole tehty. Ja mä oon ihan valtavan ylpeä lopputuloksesta. Elokuva on nyt valmis. Ja elokuussa se tulee teattereihin. Ja se musiikki toimii osana tarinaa ihan valtavan hienosti niin, että tarina kulkee, tarina toimii ja ne kappaleet ei koskaan katkaise sitä toimintaa tai tarinaa. Ne ei ole irrallisia, vaan juuri sen takia, että ne on tehty osaksi juuri tätä elokuvaa, niin jokainen biisi myös vie sitä tarinaa eteenpäin. Kyllä se on totta, että kyllä teostomaksut maksamme ja ihan niin kuin taulukon mukaisesti, mutta toisaalta ne menee niiden biisien tekijöille, että me on, kuitenkin tehdään kotimaista musiikkia siihen elokuvaan, niin kyllä se kuuluu se korvaus sitten saadakin siitä musiikin käytöstä.